Aina on hyvä uusiutua. Tässä freessi tapa luoda strategia. 5 pointtia. Osallista strategiatyöhön laajempi joukko. Voita toteutuksen tehokkuudessa ja implementointi on kuitenkin se haastavin osa. Käytä digiworkshoppia. Se on kustannustehokas ja vie vähemmän aikaa. Ihmiset innostuu, kun saa pohtia yhdessä. Käytä rinnakkain sekä videokokousta että kokouksen digitaulua. Ihmiset myös kirjoittaa näkemyksensä, jolloin introvertitkin saa äänensä kuuluviin. Ideoi asioita digiryhmähuoneissa. Siirtyminen on salaman nopeaa digillä. Voit tehdä useita pieniä keskusteluita ja saat enemmän näkemyksiä dokumentoitua. Fokusoi ja priorisoi yhdessä. Digitaulun avulla se on nopeaa ja ydin paljastuu. Homma ei ole vaikeaa. Tottumattomatkin oppii sen minuuteissa. Ota yhteyttä.